Kiinnostaa just, että miten joukkuelajissa tehdään se, kun on niitä pelejä. Miten se rytmitetään ja se harjoittaa? No, aamun mukaan mennään, niin kaikki treenit mennään täysin. Koko 4 viikkoa. Joo, no siinä on vaan se vastustaja. Ja se, että se oma tekeminen. Pitää unohtaa kaikki, mitä niinku lähtee tekemään sitä omaa matsia. Niin kun nyrkkeilys on tärkeä, että etukäsi käytetään, niin sillä rakennat sitä peliä. Hyvin yksi toikosta hommaa, mutta yksinkertainen mies ei tarvitse mitään. Niin, meillä on nyt tässä mukana muutama tiukkoja hetkiäkin urallaan kokenutta urheilija, eli Juho Tolppola, nyrkkeilijä, EM-mitalisti, moninkertainen Suomen mestari ja SSV:n monivuotinen kapteeni Mikael Järvi, joka on kanssa päässyt maajoukkojen mukana muutamiin kiperin tilanteisiin. Juho, miltä se tuntui olla tänään mukana joukkueurheilussa? Itse asiassa ihan tosi makealta, että näkee vähän miten jätkät toimii. Miten ne puhaltaa yhteen hiileen, niin mikä on mulle niinku tavallaan uusi juttu tavallaan sille, että kaverit on niinku vilpittömästi toisistaan niinku, ne tekee niinku kimpassa tätä hommaa päivät taas, kun me puhutaan yksi valmentajan kanssa ja siis sparrikaverin kanssa, että näkee vähän tätä maailmaa vähän tai urheilumaailmaa vähän toiselta kulmalta. Onko itseltä mitään kokemusta mailapeleistä? No mitä nyt on tullut höntsäsählyä pelattua, ettei se nyt voi sanoa kokemukseksi. Pakki hyökkää vai kassarin? Kiin vai se on laiturina, mä tykkään juosta sen laidassa. Hyvä, hyvä. Mites miltäs joukkueen asenne tänään näytti? Mielestäni tosi hyvältä, että ne oli mulle niinku itse asiassa tosi yllätys, että näin kovakuntoisia jätkiä. Mut niin kuin mä sanoin, niin joka laji joutuu tekemään tosi paljon duunia ja kyllä joka lajissa on, kyllä ne on joka laji, joka urheilija, ne on niinku kyllä ne kovakuntoisia jätkiä voi tulla, että se on ihan sama laji kuin laji. On se biljardi tai sähly tai nyrkkeily, että ne hyväkuntoisia pitää olla. Psyyke kestää. Kyllä. Kerroitkin tuossa joukkueella vähän noista, miten itse valmistaudut, mutta voisit tuonne linssin taakse vielä sanoa pari sanaa siitä, että miten itse valmistaudut matseihin, mitä on tulossa. Ja sanoit ainakin, että se on tällaista kokonaisvaltaista, koko ajan tähdätään siihen tulevaan otteluun. Kyllä joo. Et, siis sehän tuossa nyt ei tuossa alkupuheessa, niin mä en nyt tarttunut sen tarkemmin. Kyllä sitten niinku harjoitusta vähän rytmitetään, että kuukausi ennen sitä matsia, niin tosi tiukkaa pelkkää otteluharjoitusta. Ja sitten taas 2,5 kuukautta ennen matsia, niin tiukkaa säkkireenejä ja semmoista peruskuntomaisempaa harjoitusta. Että kyllä sillä tavalla rytmitetään se harjoitus. Ja sitten se lopussa sitten himmataan tarpeeksi ajoista ja antaa se kunnon nousta. Vähän pidetään sitä niinku se liekki päällä, niin kuin Hamukin tuossa sanoi palaverissa. Kyllä. Mites sitten jos ajatellaan itse sitä matsia, niin ennen matsia, niin siinä niinku mietitään vähän asioita ja sitten tulee se matsi, niin mitäs sitten siinä, kun kongi aina kilahtaa ja erä loppuu, niin mitäs sitten, mitä tapahtuu siinä muutamat sekunnit, mitä aikaa sitten ottaa happea, niin mitä siinä pään sisällä liikkuu? No kyllähän siinä liikkuu se seuraava erä, että sitä lähdetään ottaa paremmin kuin se edellinen erä. Että se edellinen erä pitää unohtaa, eikä siinä pidä pyöritellä, miten se on epäonnistunut. Että pitää vaan pistää itseensä parantaa ja omaa asennetta siihen seuraavaan erään. Joka erä pitää olla parempi kuin se edellinen. No mites Mikke? Minkälainen oli päivän treeni? No joo, erittäin hyvä treeni oli. Että vedettiin noin intervallijuoksut tuohon, joka hapotettiin hyvin. Ja sitten härkä pani meidät tekemään vähän keskikehoduunia siinä ja muuta. Niin se oli erittäin hyvä. Ja hyvä. Mun mielestä on henkistä psyykkaamista, mikä on niinku erittäin tärkeää. Joukkueurheilussa siihen ei niin paljon ehkä panosteta, mutta kyllä tässä niinku kuitenkin jokainen treenaa sitä itselleen sitä hommaa. Ja sitten kun jokainen yksilö aina tekee asiat hyvin, niin se aina nostaa sitä joukkuetasoa koko ajan paremmaksi. Että se oli jälleen kerran hyvä muistutus siitä, että itselle tässä tehdä töitä ja pitäisi jokaisen panna itsensä likoon. Ja
ehkä joukkueurheilun vahvuus on siinä, että siinä on kaverilla huono päivä vieressä, niin potkit kaveriin sitten tekemään vielä enemmän hommia. Että sinänsä se on hatun arvoinen nosto kaverille, jotka painaa yksin, se täytyy itse puurtaa siinä. Että, mutta sitten taas on niitä vapaamatkustajia, jotka menee siellä mukana eikä tee sitä duunia niin hyvin, niin siinä on taas se toinen huono puoli. Mutta molemmissa hommissa on oma hyvä juttu. Kyllä. Mites tänään on ollut teemana vähän tämä valmistautuminen, niin miten sitten valmistaudut matseihin? No joo, kyllä se välillä se on vähän haastavampaa kuin perhettä ja kaikkea muuta kiireitä, mutta kyllä ne ajatukset kuitenkin on siinä pelissä ja tulevassa. Ja onneksi on, niin kuin tässä juteltiin just, että on perhe hyvin mukana ja antaa vihreät valoja, antaa vähän silleen niin kuin omaa aikaa siihen, niin saa niin sanotusti hetken aikaa päikkäritkin siinä ottaa. Ja mulla riittää onneksi 15 minuuttia, niin taas on akut ladattu, niin taas jaksaa painaa. Niin ihan semmonen normisetti. Palautunut pikku lenkki aamulla ja sit päivällä otetaan se pieni lepo ja sit ei muuta kuin fokus ja kova tekeminen pelillä. Vielä loppuun, niin kukas me nyt lähetetään sitten Juholle sparraajaksi tästä ryhmästä Juhon treeneihin? Mä luulen, että Juholla on siellä duunissa se yksi niskakaveri, niin se ainakin kestää iskuja, niin pannaan S-hommiin, niin se on aika hyvä näissä hommissa. Pari bissejä alle, niin mä luulen, että sieltä saattaa tullakin se perushuuto. Ei! Ei! Asia selvä. Kiitoksia molemmille ja kiitos Juholle, että pääsit käymään. Yes. Kiitos.